Mun tjäjähän tuut. Heistert! Tää on vaikka hatsukku kohtui mun paikka. Leistä muu! Tää on haava otsu mai tahto. Pilinu on pälkä. Leistä muu, eikö kuulla? Minun espoille. Lä jahkehahti, mutta liikus läduse näktin. Ja näktin iläväl nummakalka läkt läduse kehtselämme taasis. Kodalle teatterhauda Kynnason Norkabel Saami Nationalteatteris päiväjis rahkalamme olla tjailmassa allak. Ja naas on chilike manin lähtas valjen rahkeit teater. Jag syns det är ett väldigt bra manus som Cecilia Persson har skrivit. Laborre ja mielenkiintoivas draamachalus med Cecilia Persson lächallan. Tummumai houtelle tatjan. Det haalida tjajihit nu olu saami dramatiikka koveilus. Ja laaläge takkar. Tjaimas lächappat ja nuoras. Sammas kielahalla pirasvaattega ja chilike mot tilli sahtashaddat. Just jaskit nummot taal. Vi fortsätter på den måten vi gör. Pirasvaatte ja vaattuit mai tahta adda. Lä ohpis äänä siitä, mutta äänäsät ei faltoutta tjailmasa sistoalu. Allak tjailmas huolaka kolma algoalma kulttuurin. Saami kouja myyhtäs, inuihteles allak myyhtäs ja atavaski indianer myyhtäs. Näktin lä ain kehtselämme taasis, eile kerkkuus tjaihuun, otako lohpa kehtsän kuovamaanu. Lahmi meitä iläkarvis, läpiktäsät. Akkurat nu så håller Berit Ranna på att ordna ett kostym till. Sonne valbaraka me biktasin, mikä tjailmasa ofelas karakterei. Taas mi olas mahtit kaafti mai houtalla kevan, ja lasihastit taas vel indianer inspireerijuun luhka. Sulli naa shaddike biktasat, kode allak tjaihuua vuostaskerte, koodegeinus kuovamaanu kokselugi kulapäivi. Kouja, millä oktibot tjeja karakterin, lä dehalas tjailmasas. Ja nu läge mai taa näftar, kide näkta, nuora nisu allakki. Tjailmasas son rahkistis kohta kuutja. No, mun jahkandalla tihti allak rahkas no van kuuji, kun kauna tänne juumers sielu tämän kuovtstal. Voi olla mis suulestahta allakana. No, joka siskildas. Ja level tahte, kun jag representerar den oda daivaga, älima. Det hade allak i ben. Niilas Niko Itch. Teatterhauda ja pakalli koit orodiehtimme manin olomat. Karkali allakka kehtsät. Den är tankeväckande, den är vacker, den är poetisk. Lä fuoma shahti, lä chappat ja poettalat. Porre musiikka, haamalas ja lä mai holla muistelus, mai saava, joksa, kehtsit. Oper fänger folk. Huiske kärre! Täppillä hoktaakin jo kuulosti!